siinä on Formula 1 kuljettaja Kimi Räikkönen. Ja kansa repeää killerillä. Tätä on odotettu. Nyt se on totta. Kimi Räikkönen, Kai Lindström. Onneksi olkoon Kai Lindströmille. Syntymäpäivän johdosta muuten 40 vuotta tänään. Ja toinen syntymäpäivä sankari Mikko Hirvonen, 29 vuotta, tulee myöhemmin. Hirvonen taistelee kilpailuvoitosta kotiyleisön edessä. Mutta mitä tekee tämä mies, Kimi Räikkönen, killerillä? Aivan loistavaa jo toistaiseksi. Jonkun verran on jäänyt Juho Hännisestä, joka johtaa S2000-luokkaa. Siinä on 1,5 minuuttia suurin piirtein eroa, mutta erikoiskokeilla on ajanut kyllä todella hyvin Räikkönen. Kyllä, kyllä. Ja tässä on mielenkiintoinen nähnyt, että on niin sanottu N-ryhmän Mitsubishi alla. Ja Jarkko Nikana ajaa autoa ja sitten Super 2000-luokan auto. Ja sitä on paljon spekuloitu Suomessa, että kumpi on nopeampi, Super 2000-luokan auto vai N-ryhmän. Niin, henkilökohtaisesti sitä mieltä, että kyllä Super 2000-luokan autolla, kato, nyt meni Kimi, nyt osu kaiteeseen, nyt osu tuohon betonikaiteeseen tai seinään. Pienet pusut siihen. Pieni pusu, mutta tosissaan niin henkilökohtaisesti minä Super 2000-luokan kyllä pieksi jännäläisen. Varsinkin ulkomailla aika suveräänisti, mutta Suomessa se on, ero on hyvinkin pieni. Siitä tulee Kimi Räikkönen. Seurataan nyt sitten Räikkösen otteita. Todella loistava kilpailu. Ihan oikeasti. Ei yhtään ylisanoja tarvitse säästää, kun Kimi Räikkösen ajoa tässä kilpailussa on nyt seurattu. Hän on tehnyt kyllä todella loistavan suorituksen. Jarkko Nikara, Pirelli Star Driver-ohjelmassa oleva kuljettaja, ottaa tässä kohtaa tämän oman nimensä, mutta Räikkösellä pientä tilannetta siihen oli sitten heti siihen ensimmäiseen jarrutukseen. Mites tämä nyt sitten, tämä mutka, soitetaan iisimmin. Varmasti kokenut kartalukija Kai Lindström siellä sanoi, että eipä nyt hölmöillä tässä yleisön edessä sentään. Nyt menee leveä lantia Räikkösellä. Yritys on kohdalla, että pätkällä ja näki, että Kimi oli kyllä oikeasti toisella kierroksella, niin oli kyllä kova yrkkä päällä. Ja toinen, kelle mun mielestä silmeenpistävästi oli kova yrkkä, niin oli Tuohinen Janne. Ja hetken kuluttua Tuohinenkin on sitten killerissä mukana suorassa lähetyksessä ja silmien edessä paikan päällä. Nikara ottaa tässä kyllä erävoiton. Nyt kyllä Räikkönen joutuu tuossa mutkia ottamaan pari kolme kertaa kääntämään mutkin sisään. Näin hypyttää Räikkönen. Jää 1,7 sekuntia Jarkko Nikarasta Nikaralle. Uusi pohja-aika 1,26,9. Mutta Räikkösen suoritus perjantaina, se on vakuuttava. Eihän hän nyt tässä kärkisijoista ja missään nimessä. Mutta kun verrataan nimenomaan muihin kuljettajien samanlaisilla autoilla, niin Räikköselle kyllä täydet pistää. Kyllä, kyllä. Kokemusta tällaisesta kilpailukalustosta ja suoralla ensimmäistä kertaa, niin kyllä on täytyy sanoa oikeinkin hyvä suoritus.